Ei kasvi selviä hengissä, ankarasta talvesta, ei kylmyydestä, joka jähmettää kaiken elämän. Ei ihminenkään selviä vaikeina aikoina, ellei hän ole tietoinen omasta alkuperästään, omasta olemuksestaan. Onko täällä hoivakodissa ollut vastaavanlaisia esityksiä? Muistatko, että olisi ollut samanlaisia? Ei ole. Eli tämä oli aivan ainutlaatuinen? Tämä on ainutlaatuinen, vähän erikoinen, mutta hyvin kaunista. Kaunista? Kaunista ne on millä toisiltu. Vasta nyt sen kauneus ja uljaus tulevat esiin. Siinä yhdistyvät herkkyys ja uskomaton elämänvoima. Niin kuin näissä runoissa, jos niitä kuuntelee, ja aikoinaan kun tämä kirjoitin ja mietin pitkään, niin kuin yleensä kun kokoelmaa tekee, niin miettii sitä teemaa ja niitä kysymyksiä. Ja siis tämähän on täynnä niin kuin kasvusilmut, ne on kipupisteitä meidän, ensin kipupisteitä ihmisen elämässä. Meille kaikille tapahtuu kaikenlaista ja mä uskon jotenkin siihen, että aikanaan niistä tulee niitä kasvusilmoja. Että ihminen kasvaa nimenomaan kivun kautta. Mitä niin kuin terapeuttisia ulottuvuuksia tällä kasvusilmuja esityksellä on? Vaikka näin niin kuin vanhuksille ja ikäihmisille, niin mitä näkisit olevan? Mä haluaisin ehkä sillain sanoa, että mä yleisesti uskon siihen, että taiteessa on sellainen tietty voima ja terapeuttisuus. Mutta äsken tuossa kun esiinnyttiin, niin mä ainakin itse koin, että kun menin aika lähellekin osaa näistä vanhuksista tanssimaan, että he reagoi voimakkaasti ja eräs nainen olisi halunnut lähteä mun mukaan. Että hän nousi seisomaan ja hän sanoi, että minä tuun kanssa. Ja nimenomaan sitten tämä esitys, miksi me tämä esitys tuodaan vanhemmalle väelle tai ikäihmiselle, koska tässä on se koko elämän kiertokulku läsnä näissä runoissa syntymästä sitten kuolemaa. Ja jotenkin se on vääjäämätöntä, se on luonnollista. Mun mielestä se on myös lohdullista. Laitatko varmasti?